Facebook latailee. Jes, moi vaan kaikki ja tervetuloa tähän Vasemmistoliiton homo- ja transfobian vastaisen päivän liveen. Tämän päivän historiahan on se, että tämä on muistoksi sille, että WHO vuonna 1990 poisti tautiluokituksistaan homouden ja sitten tänä ilmaisena päivänä ja sen jälkeen on vietetty Idahot tai Idahobit-päivää, jossa tosiaan halutaan toimia homo-, trans- ja bifobiaa vastaan. Meillä on nyt täällä tämmöinen vasemmistolainen, vasemmistopoliittinen keskustelijajoukko, eli europarlamentaarikko Silvia Modig. Sitten meillä on puoluehallituksen jäsen ja Setan varapuheenjohtaja Alia Dannenberg. Tervehdys kaikille. Puolueen varapuheenjohtaja ja Tampereen apulaispormestari, pormestariehdokas, anteeksi, Minna Minkkinen. Mä menin jo keulin vähän tässä tittelissä. Mutta hyvä. Tarkoituksena on siis puhua sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen asemasta ja haasteista ja tavallaan kamppailun nykytilasta eri tasoilla. Ja aloitetaan koko maan osan tasosta, eli Euroopasta ja Euroopan unionista. Ole hyvä, Silvia. Kiitos, Jussi, ja hyvää tätä päivää kaikille. Se tuntuu välillä turhauttavalta, että edelleen joudutaan tämmöisiä pitämään, mutta yhdenvertaisuus ja ihmisoikeudet on asioita, jotka ei koskaan valmiita. Ne on aina, maailma on aina liikkeessä ja niitä pitää puolustaa joka ikisenä päivänä. Mä voisin muutaman sanan avata siitä, että miltä kysymys on näyttänyt täältä europarlamentin suunnasta. Mulla kuitenkin oli 8 vuotta ilo ja kunnia kuunnella sitä tasa-arvoista avioliittolakikeskustelua Suomen eduskunnassa. Ja mä sain nähdä siinä semmoisen kaaren, missä kuitenkin ensinnäkin kannattajien enemmistö kasvoi, mutta puheet myös siistiytyi. Alettiin ymmärtämään, että me ei puhuta jostain muista, vaan me puhutaan siskosta, veljestä, lapsesta, äidistä, naapurista, ystävästä. Ja mä sain nähdä semmoisen kaaren, mikä oli tosi voimaannuttavaa, että se asiat menee parempaan suuntaan ja sen huipentumana ehkä tasa-arvon avioliittolaki ja äitiyslain muutokset sen myötä. Translakihan on edelleen häpeällinen ihmisoikeusrikkomus Suomen lainsäädästä, mutta siitä varmaan Alia kertoo meille lisää. No kun mä tulin tänne parlamenttiin, niin tuntui, että olisi mennyt ajassa taaksepäin. Mua on kutsuttu saastaseksi, mua on kutsuttu vääränlaiseksi, on sanottu, että mä oon sopimaton vanhemmaksi, on sanottu mun edustavan pedofiliaa. Se on niin kuin pahimmillaan ollut niin hirvettä se puhe, että yhdessä täysistunnossa mä rupesin itkemään. Ja se ei ollut niinkään ne sanat, mitä ne sano, vaan se oli se viha, millä ne sano sen. Et se oli niinku käsin kosketeltavaa se, että se ei ollut yksi mielipide muiden joukoissa, vaan minä ja me kaikki edustettiin jotain semmoista niin hirveätä ja kauheata. Ja se sanoma oli se, että teet pitäisi siivota pois tästä kuvasta. Ja se on aika hurjaa, mutta sitten samaan aikaan on tehty edistysaskelia, että parlamentti tai siis komissio on julkaissut historian ensimmäisen HBTLIQ-strategian, joka on siis strategia, siinä ei ole sitovaa lainsäädäntöä, mutta siinä on kuitenkin ihan mielettömän tärkeitä tavoitteita. Eli tämä menee niinku tavallaan kahta rataa, että et EUlla on todella vahvat periaatteet ja arvot yhdenvertaisuudessa ja syrjimättömyydessä, ja niitä aidosti pyritään edistämään, mutta sitten se on ehkä ennemmin niin, että tietyissä jäsenmaissa se kehitys menee taaksepäin. Tarkoitan nyt Puolaa, jossa on julistettu homovapaita alueita, homovapaita kaupunkeja. Unkaria, jossa translakia heikennettiin vielä transpäivänä. Ja Tšekin presidentti teki kampanjansa oikeastaan homofobiaan nojaten ja tuli valituksi. Eli se on niin kuin, että se kehitys tietyissä jäsenmaissa on ihan hirveä, ja se heijastuu parlamentin keskusteluihin, mutta se ei heijastu sit kuitenkaan määräävästi parlamentin äänestyskäyttäytymiseen. Eli kaikki kysymykset näihin liittyen, niin selvällä enemmistöllä ne on hyväksytty. Mutta esimerkiksi nämä Puolan homovapaat alueet,
Se on siis sitä HBTL, se on sitä Pride-ideologia. Ne puhuu siis, Päivi Räsänen puhuu täsmälleen samoin sanoin ja samalla retoriikalla kuin nämä näiden maiden johtajat. Että olisi joku ideologia, jolla yritetään murentaa perinteisiä perhearvoja. Joku ideologia, jolla pyritään niin kuin estämään se, miten on tähän asti elämää eletty. Ja tietysti me tiedetään, että mistään siitä ei ole kyse, vaan me halutaan kaikki mukaan siihen, että kaikki voi perustaa perheitä ja kaikki voi elää vapaasti olemaan omana itsenänsä niin sitten, kuten he itsellensä sitten oikeaksi kokevat. Koska eihän kaikki haluaa mennä naimisiin. Että kyllä mä, kun tasa-arvon avioliittolaki meni läpi, niin mun eka ajatus oli, että no niin, nyt on sitten homoillakin oikeus Riita saa avioeroon. Tätä on tasa-arvo. Mutta ne on aika hurjia juttuja, mutta kyllä EU sitten reagoi, että esimerkiksi Ursula von der Leyen, komission puheenjohtaja, niin eväsi rahoituksen 6 puolalaiselta kaupungilta sen takia, että ne oli julistautunut homovapaiksi. Ja sillä perusteella, että se sotii EUn perussopimuksia vastaan, niin se sanotaan, että kaikki yhteiset rahat pitää käyttää kaikkien eurooppalaisten hyväksi. Ja jos joku kaupunki julistautuu homovapaaksi, niin silloin niitä rahoja ei siellä käytetä kaikkien eurooppalaisten hyväksi. Eli kyllä sieltä tulee koko ajan semmoisia viestejä, mutta se keskustelu on ihan kauheata. 2019 tehtiin semmoinen tosi kattava barometri, missä kysyttiin eurooppalaisten asenteita. Ja 76% eurooppalaisista koki, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöllä pitäisi kaikissa suhteissa olla samat oikeudet kuin heteroilla. Mutta samaan aikaan 43% seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä koki syrjintää. Eli siinä se on se ristiriita. Mutta se ehkä... Ja parlamentti tekee aina sitten vastaiskuja, että kun tarpeeksi monta homovapaata aluetta perustettiin, niin me teimme julistuksen, että Eurooppa on homovapauden ja rakkauden Eurooppa. Mutta nämä on retoriikkaa, on puheita. Eli se, mikä on niinku konkretiaa tällä hetkellä, on se strategia, josta mainitsin, joka on siis historian ensimmäinen. Ja se ei ole siis sitovaa lainsäädäntöä, mutta siinä luetellaan tosi monta hyvää tavoitetta, joista sitten jäämme nyt odottamaan esityksiä. Monet niistä kysymyksistä menee sille alueelle, mikä kuuluu jäsenmaiden omaan päätösvaltaan, että niitä ei EU:ssa tehdä, mutta kyllä tämmöisillä linjauksilla on silti merkitystä. Mä nostan muutaman asian, mitkä siinä strategiassa mun mielestä on tosi tärkeitä kysymyksiä, jotka on semmoisia konkreettisia, mitä pitää edistää. Et jos esimerkiksi sanotaan, että pitää luoda turvallista tilaa sateenkaari-ihmisille, niin sehän koostuu tosi tosi monesta asiasta ja myös tosi paljon semmoisista niin kuin ihmisten välisestä kunnioituksesta. Ei niinkään poliittisella päätöksellä pysty semmoista näin luomaan. Mutta poliittisella päätöksellä pystyisi seuraaviin asioihin vaikuttamaan. Eli perheiden tunnistaminen rajanylitystilanteissa. Nythän eri maissa on eri lainsäädännöt. Eli kaikissa maissa minun avioliittoani ei tunnistettaisi. Ja sitten kun on esimerkiksi perheitä, missä on lapsia, niin se tilanne muuttuu todella hurjaksi, kun rajan yli mentäessä toinen vanhempi menettää oikeutensa niihin lapsiin ja ne lapset oikeutensa toiseen vanhempaansa. Ja tämä on semmoinen tunnistettu ongelma, johon haetaan ratkaisua, ja se olisi mun mielestä ihan semmoinen käytännön asia, että jos tämä kerran on vapaa liikkuvuus, että Eurooppa on kaikille, niin se pitäisi olla tärkeysjärjestyksessä ensimmäisten joukoissa. Sitten myös merkittävä on se, että siinä linjataan, että EU pitää pitää esille sateenkaarioikeuksia kaikissa ulkosuhteissansa. Ja tämä on mun mielestä tosi merkittävää, koska tämä tosi monia asioita voidaan myös kauppapolitiikan keinoin esimerkiksi edistämään. Että kyllä, että jos me mietitään vapaakauppasopimuksia, johon vasemmisto aina suhtautuu kriittisesti, ei sen takia, että me vastustettaisiin kaupankäyntiä, vaan sen takia, että ne tehdään rahan ehdoilla, niissä ei huomioida ihmisoikeuksia, ympäristöä, semmoisia asioita, mitä voitaisiin. Kaikkiin tällaisiin voitaisiin laittaa ihan uudenlaisia kriteerejä. Ja sitten siellä on yksi, mikä on tosi tärkeä, mikä on tosi akuutti, on se, että on tunnustettiin se, että meidän turvapaikkahakuprosesseissa ei osata tunnistaa sateenkaarivähemmistöjä. Ja tämä on aika merkittävää, koska jos ajatellaan sellaista ihmistä, joka on ehkä juuri siksi joutunut lähtemään etsimään turvaa ja paikkaa, missä voisi rakentaa elämänsä, koska on tullut vainotuksi oman suuntautumisensa takia, niin se, että hän on voinut sitten kohdata hirveitäkin asioita sen asian ympärillä, ja sitten hän tulee pitkän vaarallisen matkan päästä Euroopan rajalle ja joutuu yhtäkkiä selittämään
jollekin tuntemattomalle ihmiselle yksityisimpiä, intiimimpiä asioitansa, kun he haastattelun kautta yrittävät ottaa selvää, että onko tämä nyt oikeasti sitten homo vai ei. Ja se tilanne kuulostaa, ja tiedän, että se on ollut monelle todella epäinhimillinen. Joten se on todella hieno asia, että se on tunnustettu ja että sille halutaan tehdä jotain, mutta sitten taas toisaalla EU on uudistamassa turvapaikkapolitiikkaansa mun mielestä kestämättömällä tavalla. Se uusin idea on se, että yritetään tunnistaa mahdollisimman nopeasti he, joilla ei ole oikeutta tulla ja palauttaa heidät mahdollisimman nopeasti, kun sen koko idean pitäisi olla tunnistaa mahdollisimman nopeasti heidät, jotka tarvitsevat apua ja saattaa heidät turvaa mahdollisimman nopeasti. Niin että nämä kaksi ristiriitaista tavoitetta siellä sitten prosessissa, niin pelkään, että ne ei ole yhdistettävissä. Eli jos halutaan, että sateenkaarioikeudet toteutuu turvapaikanhakuprosessissa, niin silloin koko sen turvapaikkapolitiikan pitää olla paljon inhimillisempää. Nämä voisi olla, Jussi, ne mun alustussanat, millä mä aloitan, ja jatketaan sitten keskustelua, kun mutkin on avannut sanasta arkkuhassa. Joo, mä kysyn sinulta nopeasti vielä yhtä asiaa. Tässä on aika monta rintamaa ja monta tämmöistä eri juttua, mutta tuossa niin kuin mä oon itse miettinyt sitä, että kun on otettu just niin kuin sanoit, niin askeleita taaksepäin Puolan tilanne esimerkkinä, mutta voitetaanko me? Ollaanko me voitolla? Ollaanko me niskan päällä? Vai mikä sun mielestä on tämä tilanne tällä hetkellä? Kyllä mä uskon. Ja pakko se uskoa. Muutenhan mistään tule mitään. Mutta kyllä mä ihan vilpittömästi uskon, koska niin kuin se mainitsemani barometri kertoo, 76% on julkilausunut, että ehdottomasti haluaa täsmälleen samat oikeudet kaikille. Eli kyllä se vahva enemmistö on meidän puolella. Ja musta se tavallaan se Suomen esimerkki, jos mietitään, miten se tasa-arvoinen avioliittokeskustelu meni. Että sehän lähti siitä, että seuraavaksi te haluatte mennä koirien kanssa naimisiin. Ja sitten kuitenkin päästiin semmoiseen suht asialliseen keskusteluun, missä ei enää niin kuin nimitelty ihmisiä ja menty niin kuin ihan riman ali. Ja mun täytyy sanoa, että mä aina miettinyt sitä koiran kanssa naimisiin menoa, että aina kun ne puhuu niitä juttuja, niin mun tuli mieleen vaan semmoinen sketsitiässä, missä ihminen kävelee kotiin, että hei äiti ja isä, että mä haluaisin esitellä mun puolison, että tässä on Musti. Ei, mutta siis tiedät sä, mutta siitä on tultu, anteeksi nämä mun sopimattomat vitsit, mutta siitä on tultu pitkälle. Mun mielestä Suomen esimerkki, se pitää muistaa se kaari. Se kaikki lähti vuonna 1993, kun meidän rakas edesmennyt Outi Ojala teki ensimmäisen lakialoitteen rekisteröidystä parisuhteesta, jonka muistaakseni allekirjoitti tyylin 9 tai 10 kansanedustajaa. Ja sitten sitä keskustelua piti käydä niin pitkään, että vuonna 2017 me oltiin maalissa. Ja se sama tulee olemaan sitten Euroopassa, mutta se on mahdollista. Mutta se tarkoittaa sitä, että näitä päiviä pitää olla, näitä keskusteluja pitää järjestää. Meillä pitää olla myös, jos nyt ajatellaan, että kuntavaalit on lähestymässä, niin mun mielestä on tosi tärkeää se, että valtuustojen ympäri Suomen tulisi myös ihmisiä, niin kuin, että me tulisimme näkyviksi siellä. Että siellä olisi ihmisiä, jotka uskaltaa olla avoimesti omat itsensä ja että nuoret näkee, että hei, meitä on kaikkialla. Me ollaan aivan tavallisia samanlaisia kuin kaikki muutkin. Niin meidän pitää vaan jaksaa tehdä sitä kaikkia. Kun me se kaikki tehdään, niin kyllä mä sitten uskon, että me voitetaan. Tai että yhdenvertaisuus voittaa. Se oli tyhjentävä vastaus. Kiitos paljon, Silvia. Hyvä. Mä voisin oikeastaan antaa sitten seuraavaksi puheenvuoron Aalialle, joka on hyvin perillä tästä Suomen tilanteesta tämän Setan varapuheenjohtajuuden kautta. Ole hyvä vaan, Aalia. Kiitos. Ja hyvää ja homo- ja transfobian vastaista päivää kaikille. Pahinta syrjintää on se, että lakeihin on määritelty, että tietyillä vähemmistöillä on vähemmän oikeuksia kuin valtaväestöllä. Ainakin hallitusohjelman perusteella nykyisellä hallituksella on hyvä tarkoitus vähentää sateenkaariväen lain tasoista syrjintää ja kaltoinkohtelua, mutta piru asuu taas yksityiskohdissa. Esimerkiksi vanhempainlain muutokset tulevat näillä näkymin olemaan lähinnä teknisluonteisia, eivätkä ne ota huomioon sateenkaarikentän vanhemmuuden moninaisuutta. Translain uudistuksessa translasten oikeudet itseilmaisuun ja identiteetin vahvistamiseen saattavat jäädä kaiken muun jalkoihin. Oikeus olla -kansalaisaloite kumpuaa tästä turhautumisesta, ja toivon vilpittömästi, että se menee läpi. Mutta valitettavasti lähitulevaisuus
saattaa sisältää muita suuria uhkia, erityisesti sukupuolivähemmistöjen oikeuksien toteutumiselle. Ainakin sen perusteella, mitä isossa maailmassa sattuu ja tapahtuu. On mahdollista, että laintasoinen syrjintä lisääntyy ja sateenkaari-ihmisten oikeuksia taannutetaan. Erityisesti Briteissä, mutta myös Jenkeissä, on salonkikelpoistunut sellainen transvihan muoto, joka teeskentelee feminismiä ja omassa kielenkäytössään väittää transihmisten oikeuksien toteutumisen kaventavan naisten oikeuksia. He kutsuvat itseään radikaalifeministeiksi tai transkriittisiksi feministeiksi, mutta yleisesti heistä käytetään kirjainlyhennelmää TERF. Se tulee sanoista trans-exclusionary radical feminism, transihmiset poissulkeva radikaali feminismi. TERFien toiminnan ydinajatus on sama kuin rasistien maahanmuuttokriittisyys. Eli salonkikelpoistetaan viha-ideologia kaappaamalla järjestö sisältäpäin. Näin maahanmuuttokriittiset vyöryttivät perussuomalaiset. Transkriittiset feministit tai sukupuolikriittiset yrittävät vyöryttää feministisen liikkeen. Ja maailmalla ovat siinä monin paikoin onnistuneet. Useissa maissa TERFit ovat aiheuttaneet suurta lainsäädännöllistä takapakkia transihmisten oikeuksiin aloitettuaan yhteistyön oikeistokonservatiivien kanssa. Saara Särmä on keksinyt aivan loistavan lyhenteen korvaamaan TERFiä, koska hän koki ongelmalliseksi sen, että siinä tunnustettaisiin TERFit feministeiksi. Hänen lyhenteensä on FART, joka tulee sanoista Feminism Appropriating Reactionary Transphobe. Feminismiä omivat taantumukselliset transfoobikot. Feministinen liike on haavoittuva tällaiselle vyörytykselle, koska tapana on ollut ajatella, että feministien piiri on laaja, ja on ovet ja ikkunat auki ja katto korkealla. Ja kaikenlaiset feministiset suuntaukset otetaan avosylein vastaan. TERFit eli FARTit ovat perustaneet yhdistyksiä Suomessa ja yrittävät normalisoida transvihaa päivän poliittisessa keskustelussa. He häiritsevät poliitikkoja näiden toteuttaessa luottamustehtäviään. Yksi tällainen minuun kohdistunut ahdistelu on poliisitutkinnassa. Jos vaikka vertaan sitä, millaista keskustelua minusta, näkyvästä transaktivistista, käydään hommafoorumilla tai näiden farttien foorumeilla, niin hommafoorumin keskustelujen sävy on paljon sivistyneempi. Pahinta transvihaa minuun ovat kohdistaneet juurikin feministeiksi itseään tituleeraavat naisoletetut, jotka ovat löytäneet ideologiaansa transkriittisen twistin. Koska fartit pelkäävät eniten tulevansa ulossuljetuksi feministisestä liikkeestä, tulisi feministiksi itsensä tunnustautuvien järjestöjen ja toimijoiden sanoutua irti kaikista feminismin nimissä toteutettavista viha-ideologioista, kuten transvihasta, ja tuomita jyrkästi nämä viha-ideologiat. Tiedän, että se on kipeä tie, mutta se on ainoa tie. Vaikeneminen on hyvä kasvualusta viha-ideologialle. Vaikeneminen on käytännössä se kuuluisa hiljainen hyväksyntä. Kiitos, Alia. Ei, tässä, niin kauan tässä puolueessa ollaan, niin voit olla varma, että täällä ei sallita koskaan transfobiaa, koskaan, eikä homofobiaa. Joo, se oli hyvä puheenvuoro, Alia.
Mä itse kanssa panin merkille just tän, että tuli tämä uusi FART-järjestö Suomeen, tai he taisivat julkistaa olemassaolonsa tuossa viime viikolla tai viikonloppuna. Ja tavallaan se oli kyllä jotenkin, ei nyt järkyttävä siinä mielessä, koska kyllähän tavallaan, tai totta kai järkyttävä siinä, että sitä tuli niin avoimesti esille, mutta kyllä tätä, niin kuin Suomessa on myös näkynyt selvästi jo tämän rantautuminen tai tämän keskustelun rantautuminen. Mä itse mietin sitä, että miten sä ajattelet tätä niin kuin, transoikeuksien edistymistä Suomessa, että mä pohdin sitä, että mulla niin kuin on ollut itselle sellainen olo, että me ollaan tavallaan tultu yllättävän nopeasti se jossain niin kuin keskustelussa semmoiselle tasolle, jossa tavallaan asioista voidaan puhua avoimemmin ja kunnioittavammin, mutta toisaalta samalla se on jotenkin nostanut esille näitä farttien ja muiden niin kuin tyyppien viha-ääniä, niin mikä tuntuma sulla on, onko suunta tällä hetkellä matkalla niin kuin parempaan vai vielä, onko vaikeimmat taistelut vielä edessä? No, suunta on matkalla parempaan kyllä ehdottomasti, ja minä uskon ja toivon vakaasti siihen, että me voitamme tämän, mutta että tie on pitkä ja isoja taisteluja on edessä, varsinkin jos nämä fartit saavat jalansia suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa, ja on tietysti myös muita tämmöisiä, jotka kootaan otsikon antigender-ideologia alla toimivia, ja tämä on jotenkin todellakin jännää, kun maailmalla seuraa sitä, että mitä nämä fartit ovat tehneet, niin ne on löytänyt itselleen kavereja just näistä oikeistokonservatiiveista, jotka eivät mitenkään voi kuvitella mitään positiivista feministeistä, mutta niinpä nämä, jotka tavallaan vihaavat toisiaan, niin ovat löytäneet yhteisen vihollisen transihmisistä ja käyvät sitten niin kimppuun siinä, että sen takia ei kannata väheksyä sitä, että niin voi olla, että nämä fartit pystyvät, ainakin ne on Briteissä pystynyt kokoamaan kaikki transvihamieliset voimat, ja siellä on tullut todella nuivaa lainsäädäntöä, ja minä pelkään sitä, että niin sama olisi edessä Suomessa, ja sen takia, kun nämä eivät ole vielä saaneet jalansijaa ihmeemmin, niin aika toimia on nyt. Se on ihan sama kuin silloin, kun nämä rasistit naamioivat tätä omaa ideologiaansa maahanmuuttokriittisyydeksi ja halusivat saada perussuomalaisissa jalansijaa, niin siinä tilanteessa monet antirasistiset tahot niin vaativat perussuomalaisia tuomitsemaan rasismia ja tuomitsemaan tämän maahanmuuttokriittisyyden sisältämiä viha-elementtejä, mutta he eivät tehneet sitä sen takia, koska halusivat pitää ovet auki ja katon korkealla kaikenlaisille. Niin meillä on nyt tämä sama edessä jossain määrin omissa riveissämme, että kun ottaa huomioon esimerkiksi, että niin nämä fartit, niin sieltä löytyy aktiivisia sateenkaaritoimijoitakin, niin siinä mielessä tämä on samalla tavalla paha rajanveto, mutta se on pakko tehdä, koska muutoin meillä voi oikeasti käydä huonosti, ja tämän taistelun aika on nyt, ja sen takia nostan tämän esiin, koska Setassa on seurattu huolestuneena tätä varttien rantautumista Suomeen ja kuinka ovat ottaneet tilaa yliopistolla ja yrittävät pukea akateemiseen kaapuun tätä. Niin minä uskon, että me pärjätään, jos ollaan yhtenäisiä ja ollaan valmiita taistelemaan. Minä uskon siihen, että
seta tekee itsensä tarpeettomaksi jossain vaiheessa. Kiitos, se on toiveikas ja ajatus, minkä luulen, että, tai ehkä uskon itse samaan. Ja tämä on ollut minusta just traagista ajatella tavallaan sitä, että miten aiemmin tavallaan sitä mukaan, kun saadaan oikeuksia, niin sitä mukaan osa ihmisistä päättää, että tämä ei ole enää mun kamppailu. Mä oon saanut mun oikeudet ja mä oon tyytyväinen siihen, mitä mulla on, ja nyt mä voin niin kuin näyttää finkkuu teille, että jääkää te kärvistelemään te muut sitten siellä. Ja se tavallaan, kun näkee, että miten ohut solidaarisuus joillain on ollut, niin se on jotenkin todella raastavaa. Mutta mä annan Silvialle nyt vielä nopeasti kommentin tähän ja siirrytään sitten Minnaan. Kiitos, kiitos Jussi. Juuri olisin tuohon, mistä säkin sanoit, että kun mietin silloin, kun tasa-arvoista avioliittolakia hyväksyttiin siinä äänestyshetkellä eduskunnan ulkopuolelle siihen kansalaistorille kokoontunut ainakin 3000 ihmistä, ehkä 5000 ihmistä, niin miten me saadaan se sama määrä ihmisiä sinne sitä Transline-äänestystä seuraamaan? Mä ihmettelin kanssa samaa, että mä jotenkin ajattelin, että kun se saatiin, niin mä olisin, että no niin, ja sitten eteenpäin, ja sitten seuraava asia. Mutta tuntuu, että osalla tyypeistä niin vähän tippui niin hanskat, että no nyt me saatiin jo tosi paljon, niin jotenkin ajattelin, että se yksittäinen lakimuutos sitten säteilisi jonain hyvänä kaikille, kun niin ei ole. Niin mikä on, Alia, se mitä nyt sä kuvailit, monta hyvää asiaa, mitä pitää tehdä. Mutta miten me voidaan, niin kuin, mitä voidaan tehdä? Siis me ollaan nyt ihmisiä, jotka aktiivisesti ajetaan näitä asioita, me ollaan mukana poliittisessa toiminnassa, me ollaan yhteiskuntaaktiiveja, me kaikin keinoin pyritään edistämään näitä asioita, mutta miten se tehdään näkyväksi? Et kun mä väitän, että yksi syy, minkä tasa-arvon avioliittolaki lopulta meni läpi, oli se, että meitä homoja istui jo niin monta siellä salissa, että meistä ei pystynyt puhumaan enää ohi. Ne ei ollut ne jotkut muut jossain, vaan se oli Silvia tossa, ja se oli Jani tossa, ja se oli Pekka tossa, että et meitä ei voinut enää ohittaa, koska me oltiin tultu niin näkyviksi. Ja tätä mä oon niin jotkut miettinyt, että onko se niin sitä, että me saadaan transihmiset enemmän näkyviksi. Että mä huomasin ainakin, että olin huomaavinani semmoisen sykähdyksen silloin, kun translasten ja nuorten vanhemmat järjestäytyi. Kun ne järjestäytyi järjestöksi, ne alkoi tekemään omia ulostuloja, miten niiden lapsia kohdellaan ja millaisia pelkoja heillä vanhempina on siitä, että mitä heidän lapsensa joutuu kestämään. Niin siinä oli mun mielestä sellainen pieni niin kuin havahdus, että niin aivan, että me puhutaan näistä pienistä haavoittuvista ihmisistä myös. Et mikä on, Alia, se, mitä niin kuin pitäisi sun mielestä tapahtua, että me päästään eteenpäin, koska se on edelleen kivireen vetämistä se, että saadaan se translaki uudistettu. Ja mä myös allekirjoitin sen kansalaisaloitteen, koska ei voi olla mitään muuta pohjaa translaille kuin ihmisen itsemääräämisoikeus. Että jos sä kysyisit kieltä tahansa, että olisit sä valmis mitään lainsäädäntöä omalta kohdaltasi muuttamaan siten, että sulle ei olisi oikeus päättää itsestäsi ja omista asioista, eihän kukaan suostuisi siihen. Ja silti meillä ei ole tuhannet ihmiset barrikaadeilla, vaikka monet tietysti on, ja se on tosi hienoa, mä en tarvita vähätellä sitä. Mutta mikä se on se, Alia, se, mitä me ei ole vielä tehty, mitä meidän pitäisi tehdä? Vastaanko lyhyesti? Vastaa ihmeessä. Tämä on hyvä, tärkeä kysymys. Tässä on kolme olennaista pointtia, niin kuin politiikassa joskus nostettiin esiin kolme olennaista pointtia, jotka on näkyvyys ja aika itse asiassa. Transihmisten oikeuksien edistämisessä ollaan 30 vuotta jäljessä samaa sukupuolta olevien parien, homojen ja lesbojen oikeuksien edistämisessä. Ja että niin yksi ongelma on se, että no, ei ole vielä esimerkiksi transsukupuolista kansanedustajaa ainakaan käsittääkseni. Ja ylipäätään näkyvyys on aika huonoa. Ja näkyvyys tulee sitä kautta, että niin transihmiset esitetään voivottelevina, säälittävinä ihmisinä, ei niinkään näytetä niitä voimaannuttavia hahmoja. Kirjallisuudessa on sama ongelma, että niin voimaannuttavat transhahmot niin ovat hyvin vähissä, tai elokuvapuolella. Tiedän muutamia, mutta niitä on hyvin vähän. Et siinä mielessä niin, no, tarvittaisiin sitä näkyvyyttä, sitä, että asia tulisi positiivisella tavalla tutuksi. Joo, se oli tosi hyvä kattaus tästä. Mutta Minna, ole hyvä.
ja hyvää keskustelua sun alustuksen jälkeen. Kiitos. Pakko ihan heti tarttua tuohon voimaannuttaviin hahmoihin, niin kuin representaatio siitä, mitä me nähdään. Sellainen loistava amerikkalainen sarja kuin Pose kirjoitetaan, joka kertoo transihmisistä, transnaisista erityisesti ja värillisistä transnaisista, ja se on niin jotenkin aivan älyttömän voimaannuttava, vaikka se kuvaa niin 80-90-lukua, mikä ei nyt todella ollut niin yhdenvertaisuuden kulta-aikaa, mutta se on yksi niistä niin voimaannuttavista, ja siinä on myös, niin kuin, että transihmiset itse esittävät niitä hahmoja, että siinä on, niin kuin, se on niin monella tasolla tosi niin voimakas, ja plus, että se on mun mielestä aika viihdyttävä, niin kuin, että ennen kaikkea se on myös hyvää viihdettä, että se ei ole niin kuin, joskus meillä myös mennään sitten, niin kuin sanotte, että okei, meillä on dokumentteja tai sitten meillä on erittäin huonosti tehtyä viihdettä, niin tässä on, niin kuin, tämä on loistavaa viihdettä, mikä tietysti toimii siinä, että siihen uskaltaa tarttua ihmiset, jotka eivät ehkä ole vihkiytyneitä asialle, kun jos me tehdään vaan viihdettä tai vaan sisältöä vihkiytyneille, niin ei se sitten ehkä muutu se niin kuin yleinen asenneilmapiiri, mitä meidän pitää myös niin kuin tehdä, sitä asenneilmapiirimuutosta. Mutta jos ollaan niin kuin täällä kuntatasolla, niin musta tuohon Alian puheenvuoroon on niin kuin tartuttava siinä, että me tiedetään nyt aika paljon siitä, on nyt näyttöä, että vähemmistöön kuuluvat eivät uskaltaudu lähteä vaaleihin, eivätkä uskaltaudu, ja niin kuin hyvin monenlaiset eri vähemmistöt tai naiset eivät uskalla lähteä mukaan politiikkaan tai julkiseen keskusteluun, niin tämä on myös tosi ongelmallista myös sitten näiden yhdenvertaisuutta edistävien asioiden edistäminen, koska valitettavasti, vaikka meidän liittolaiset ovat kuinka hyviä liittolaisia, niin ovat silti aina vain liittolaisia, eivätkä itse ole eläneet sitä ja kokeneet sitä, eivätkä välttämättä siinä omassa ympäristössänsä elä ja koe niitä asioita, niin se on aina väkisinkin vähän toisenlaista se yhdenvertaisuuden edistäminen. Puhumattakaan siitä, että meillä on aivan päivän selvää, että meillä on joka kunnassa, pienimmässäkin kunnassa, vähemmistöjä, ja silloin pitää, niin kuin, sen pitää sen valtuuston tai eduskunnan edustaa koko niin kuin kansaa ja koko kansakuntaa, ja se ei nyt kyllä tee, ei eduskunta eikä suurin osa valtuustoistakaan sitä tee. No kunnissa voidaan tehdä, ja kunnissa pitää tehdä yhdenvertaisuustyötä. Sen jo, niin kuin, meidän puolella on yhdenvertaisuuslaki, missä sanotaan, että viranhaltijoiden on edistettävä yhdenvertaisuutta. Ei vain todettava, että nyt tehdään jotain, sitä on aktiivisesti edistettävä. Mitä on meidän puolella siinä, kun me ruvetaan vaatimaan sitä edistämistä? Ja tässäkin mä sanon, että me itse vähemmistöön kuuluvat ollaan siinä parhaita asiantuntijoita. Toki myös muut voi olla, niin kuin halutaan, edistävätkin muut näitä asioita, mutta myös se, että osaa tarttua niihin oikeisiin asioihin. Esimerkiksi mä väitän, että isommissa kaupungeissa vaikka neuvolapalvelut on jo kohtalaisen sensitiivisiä, edes yritys siihen on, että siellä niin kuin yritetään olla sensitiivisiä, vaikka ei ehkä joka ikisessä asiakaskohtaamisessa siinä onnistuttaisi. Mutta mä väitän, että mitä pienemmälle paikkakunnalle mennään, niin sitä hankalammaksi niin kuin nämä asiat tulee. Ja sitten kun ne saattaa olla pieniä, mutta ne on samalla aivan valtavia. Onko sille toiselle vanhemmalle penkkiä siellä neuvolassa, ja miten siitä toisesta vanhemmasta puhutellaan siellä neuvolassa? Onko se äidin kaveri vai onko se toinen vanhempi? Esimerkiksi Kela sivuillansa sateenkaariperheiden perhe-etuuksista puhuu äidin puolisosta. Ei puhu lapsen toisesta vanhemmasta, vaan äidin puolisosta. Niin että jos on tämän tyyppinen asenne perhepalveluissa, niin se on aivan eri asia kuin että me puhutaan kahdesta vanhemmasta. Yhdenvertaiset vanhemmat riippumatta, kuka sen lapsen on synnyttänyt tai miten se on tullut siihen perheeseen, koska on monia tapoja tulla perheeksi. Sen lisäksi tietysti, että sote-palvelut on yksi varsinkin vasemmistolle niin kuin sivistyspalveluiden lisäksi rakkaita aiheita, niin sen pitäisi olla niin, että kaikkialla, missä sote-palveluissa on sitä sensitiivistä kohtaamista, ja se vaatii sen, että ne ammattilaiset osaa sitä tehdä, ja jotta ne osaa sitä tehdä, niin siihen pitää saada koulutus. Nyt aivan härskisti kehun täällä Tamperetta, koska olemme tietysti todella loistavaa ja tuu kaikki tänne, niin meillä esimerkiksi Silvia tukehtuisi
Meillä koulutettiin esimerkiksi kotipalvelun työntekijöitä niin kuin sateenkaari ikäihmisten kohtaamiseen. Sitten meillä on koulutettu lastensuojelutyöntekijöitä ja monen niin kuin sosiaali- ja terveysalan työntekijöitä on koulutettu. Ja mun kokemuksen mukaan, ja olen saanut paljon hyvää palautetta, niistä on yleensä ollut SETAn järjestämiä koulutuksia tai SETAn jäsenjärjestöjen tarjoamia koulutuksia, niistä on kyllä tullut tosi paljon kehuja, koska meillä, tai SETAssa on loistavia kouluttajia niihin. Eli tämä on myös myynti, ilmainen myyntipuhe nyt siihen, että tilatkaa niitä kouluttajia. Mutta sen lisäksi pitää niin kun ajatella, että se on se koko kaari, sen ihmisen elämänkaari, mutta se, että missä meillä on esimerkiksi niitä tiettyjä haavoittuvuuden kohtia, on itse tietysti, kun lastensuojelussa työskentelee ne lapset ja nuoret. Ja niin kuin tässä jo puhuttiin siitä, Silvia mainitsi, että ne on erityisen haavoittuvassa asemassa, ne vähemmistöön kuuluvat lapset ja nuoret, niin on, ja missä ne lapset ja nuoret kaikki on, niin on kouluissa. Eli aivan ensiarvoisen tärkeää on se, että se koulu on turvallinen paikka kaikille lapsille ja nuorille, riippumatta mihin vähemmistöön kuulut, tai kuulutko enemmistöön, se on oltava kaikille turvallinen. Ja se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kaikki pääsee liikuntatunneille ja kaikki pääsee vessaan joka ikisessä suomalaisessa koulussa, riippumatta siitä, mikä on sun sukupuoli-identiteetti. Niin pahimmat, mitä olen itse kuullut, on se, että on saanut vapautuksen liikunnasta. Ja sitten kun puolet sydämestäni sykkii liikunnalle, niin pidän sitä aivan hävyttömänä. Se ei, että lapsella on oikeus niihin liikuntatunteihin. Eikä niin, että se on meille aikuisille hankalaa, koska lapsille ne, ja nuorille nämä asiat ei ole niin hankalia yhtään kuin nämä meille aikuisille. Lapset niin kuin on todella kunnioittavia toisia kohtaan, ja heillä on paljon enemmän ymmärrystä moninaisimpiin perhetilanteisiin ja moninaisimpiin lasten ja nuorten elämäntilanteisiin kuin meillä aikuisilla, jotka niitä hankalia kyhäelmiä kehitellään päässä, mutta onpa tämä nyt hankalaa, kun ei ole yhtään äitiä täällä perheessä tai ei ole yhtään isää täällä perheessä tai nämä vanhemmat eivät identifioi lainkaan mieheksi ja naiseksi, että miten täällä nyt pärjätään. Nuorillehan nämä ei ole ollenkaan ja lapsille sellaisia tilanteita. Ja tämä ei ole äänestäjille hirveän helppo tehdä sitä valintaa nyt kuntavaaleissa, että kuka on se sellainen valtuutettu, joka näitä asioita edistää, koska vaalikoneissa kysytään typeriä kysymyksiä. Siellä kysytään muun muassa tasa-arvoisesta avioliittolaista, mikä ei ensinnäkään koskaan ole ollut kuntien päätettävissä, ja siitä on jo päätetty, minkä ihmeen takia sitä kysytään tänä vuonna kuntavaalien yhteydessä. Mä ymmärrän, että se on asetettu koskaan arvokysymykseksi, mutta on myöskin aivan pöyristyttävä arvokysymys se, että lähdetäänkö tässä nyt muuttamaan lakia, jolla edistetään yhdenvertaisuutta. Tai sitten meillä kysytään sateenkaariliputuksesta, mikä on, joo, mä pidän sitä tärkeänä, mutta mä pidän sitä myös symboliikkana, että huomattavasti merkityksellisempää on se työ, mitä siellä kunnissa tehdään. Ja mä jopa ajattelen, että kuntien pitää ansaita se sateenkaariliputus. Ei vaan niin, että vedänpä tästä nyt vaan sateenkaarilipun salkoon ja tämä on tämän yhden päivän ja heippa sitten vaan moi. Eipä tarvitse toista kertaa enää tätä asiaa sitten käsitellä, vaan että sen pitää olla siellä jatkuvaa työtä siellä kunnassa, jotta sä ansaitset sen liputuksen. Joo, sitten mitäs muuta vielä. Mutta siis joo, ja tähän Silvian nostamaan näihin EU-alueen kuntiin ja kaupunkeihin ja alueisiin, niin musta on ihan päivänselvää, että sellainen kunta ei voi liputtaa sateenkaariliputuksella, jolla on yhteistyökumppanuutta tai ystävyyskaupunki tällaisien kuntien ja kaupunkien kanssa. Suomalaisten kuntien ei missään nimessä pitäisi sellaisia ystävyyskuntasuhteita luoda. Ja sitten näihin turvapaikanhakijakysymyksiin, niin kunta voi myös siinä auttaa, koska ne ihmiset kuitenkin asuvat kunnassa, niin se, että meillä esimerkiksi kunta tukee paikallisen SETAn turvapaikanhakijatyötä tai paikallisen muuten turvapaikanhakijatyötä tekevien kouluttautumista näihin kysymyksiin ja herkkyyttä havaita näitä ja tukea, koska nämä on aika kompleksisia ja monella lailla haavoittuneita ihmisiä, niin se miten me täällä sitten kohdellaan, niin on kyllä aivan erityisen tärkeä. Ja sitten vielä tuohon viimeisenä muistiinpanona, minkä olin täällä, että kun se vastapuoli järjestäytyy,
mihin meidänkin pitää järjestäytyä. Että musta se on ihan tosi todella olennaista se, mitä Alia sanoi siitä, että me ei todellakaan anneta näiden farttien vallata meidän feministisiä järjestöjä ja meidän hyviä järjestöjä, vaan pidetään huoli siitä, että näin ei tapahdu ja että teemme töitä ennen kaikkea translain saamiseksi ja muidenkin transasioiden edistämiseksi ja sukupuolen moninaisuusasioiden edistämiseksi. Ja olen myös allekirjoittanut sen oikeus olla, of course. En ole tyytyväinen, vaikka hallituspuoluetta edustan, niin en voi olla siltikään, en voi olla tyytyväinen siihen, että siellä ei ole otettu näitä lapsia ja nuoria mukaan. Mun mielestä se on väärin olla siinä väitänpä, että kepun vankina. Radikaalina. Näin, mutta kiitos. Kiitos paljon, Minna. Mä annan Aljalle kohta kommenttipuheenvuoron, mutta kysyn sulta yhtä asiaa ensin. Ja se on se, että kun vaalit on tulossa, niin mistä asiasta tavallinen äänestäjä voi laittaa kuntapäätteensä koville? Mitä pitäisi painostaa tekemään kunnissa erityisesti? Mun mielestä kuntapäättäjät pitää laittaa koville siitä, että tietääkö ne, että mitä niiden kunnan tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmassa on. Tietääkö ne, että sellainen on ja onko sellaista, ovatko he olleet kenties jopa mukana. Ja mitä kunnan strategia ehkä sanoo näistä yhdenvertaisuuskysymyksistä, mutta laittaisin siitä strategiasta niin kuin koville. Se pitäisi tietysti ensin itse lukea. Esimerkiksi Tampereella sitä ei ole vielä saatu niin kuin vietyä maaliin, että se on siellä muhinut niin kuin ihan kohtuuttoman kauan. Meillä on niin kuin henkilökunnan, koska tietysti niin kuin kunta on myös valtava työnantaja, ja sen pitää myös niin kuin työnantajana edistää yhdenvertaisuutta, niin se homma hoituu meillä, mutta ei niin kuin tämmöinen yleinen. Että mä laittaisin siitä koville. Ja sitten myös tietysti ne kuntapäättäjät, jotka ovat jo aikaisemmin olleet valtuustossa, niin siitä, että mitä olette tehneet tänä aikana edistääksenne yhdenvertaisuutta. Ja sehän ei tarkoita, se vastaus ei välttämättä aina ole, että olen tehnyt 5 aloitetta. Ei suinkaan, vaan se voi olla niin pitkä kertomus siitä, mitä kaikkea missä lautakunnissa on tapahtunut ja millaisia keskusteluja siellä on käyty. Ja meidän vähemmistöjen kohdalla valitettavasti joskus me ollaan jo itsessämme poliittisia. Että riittää, että me ollaan paikalla, niin se on jo poliittista. Ja se on vähän surullista, että ei aina edes ole sitä, niin kuin, nyt on tämä tiukka poliittinen vääntö tässä. Vaan joskus jo, että se, että me ollaan paikalla, niin voi hämmentää. Kiitos paljon. Ja Alia, ole hyvä. Sulla tähän kommentti. Mikrofoni on pois päältä. Joo, kiitoksia. Minna on aivan oikeassa siinä, että niin Pride-liputus on ansaittava, ja tähän on olemassa myös yllättäviä reittejä pitkin lakisääteisiä velvollisuuksia, ja näihin pitää myös, tämä voisi olla yksi semmoinen, että mikä olisi näissä kuntavaaleissa niin yksi tentattava teema. Ja minä nostan yhden tämmöisen yllättävän reitin tässä esiin. Minä kaivoin näytölläni esiin kirjanpitolain. Ja siellä on tämmöinen hauska luku kuin 3a. Ja se koskee yleisen edun kannalta merkittävän suuria yhteisöjä, joiden työntekijämäärä on yli 500 henkilöä, niin näiden on sisällytettävä toimintakertomukseen selvitys myös muista kuin taloudellisista asioista. Ja tässä on luettelo, että mitä se selvitys pitää sisällään. Eli on oltava ainakin tiedot siitä, miten kirjanpitovelvollinen huolehtii ympäristöasioista, sosiaalisista asioista ja henkilöstöasioista, ihmisoikeuksien kunnioittamisesta ja lisäksi korruptio- ja lahjonnan torjunnasta. Ja tämä ihmisoikeuksien kunnioittaminen on sellainen laaja asia, johon liittyvät esimerkiksi tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiat ja kuinka sateenkaariväkeä kohdellaan. Ja tämä on tällainen aika velvoittava, että niin voisi periaatteessa esittää tilinpäätöksen hylkäämistä ja vastuuvapauden antamatta jättämistä, jos tämä laiminlyödään toimintakertomuksessa. Ja selvityksessä oltava esimerkiksi kuvaustoimintaperiaatteista, joita kirjanpitovelvollinen noudattaa.
näistä mainitusta asioista sekä sen soveltamat riittävän huolellisuuden turvaavat menetelmät, toimintaperiaatteiden noudattamisen tulokset ja kaikkea. Tämä on aika tiukka setti, jos sitä lähtisi vaatimaan. Ja mahdollisesti tarkastuslautakunnassa voisi vaikka koputtaa tilintarkastajaa olkapäälle, että hei, että onko toimintakertomuksessa raportoitu nämä asiat niin kuin laki vaatii. Ja veikkaanpa, että suuressa osassa kaupunkeja niin tämä on lasten kengissä esimerkiksi. Minä olen täällä Joensuussa huomautellut pääsääntöisesti tästä korruptio- ja lahjonnan torjunnan raportoinnin puutteista, mutta että ihan samalla tavalla voisin huomauttaa näistä ihmisoikeuksien kunnioittamiseen liittyvän raportoinnin puutteista ja näin. Että tämä tämmöisenä laintasoisena seikkana erityisesti näin kuntavaalien alla, että isot kunnat ovat pakotettuja tähän tekemään selkoa siitä ja siis tekemään ihan aidosti selkoa. Tämä oli tosi hieno esimerkki tämmöisestä niin kuin, tavallaan aika vahvasta työkalusta, mitä voi käyttää kunnissa, koska kaikki tollaiset on tosi jotenkin väkeviä tämmöisessä mielessä ja myös semmoinen, mitä moni ei varmaan tule ajatelleeksi tosi usein. Voidaan avata tällaisella yleisökysymyksellä, joka menee hyvin tämmöiseen perustavanlaatuisiin asioihin, eli vähän sitä minulta ehkä kysyinkin, mutta kysytään, että mitä tavallinen ihminen voi tehdä muuta kuin äänestää edistääkseen sateenkaari-ihmisten oikeuksia? Ja tässä nyt on tietenkin loputon määrä erilaisia vaihtoehtoja, ja voin heti sanoa, että voi allekirjoittaa Oikeus olla -kansalaisaloitteen ainakin ensimmäiseksi, mutta se on niin helppo juttu, että voidaan vähän enemmän ehkä jopa vaatia ihmisiltä tai ainakin pyytää, kuka haluaa ottaa ensimmäisen vastausvuoron tähän. Silvia, ole hyvä. Niin, no munhan mielestä tärkein ratkaisu, minkä ihminen missään asiassa tekee, on se, mitä se äänestää. Ei kun mä oon ihan tosissani, koska siis se, ketä sä äänestät, niin siis mä en pysty ymmärtämään ihmistä, joka ei, tai siis mä en pysty ymmärtämään sitä valintaa, että jättää äänestämättä, koska se on se, minkä kautta sä pystyt vaikuttamaan. Mutta sitten on paljon muuta, kun mä mietin just tota, kun Minna puhui tosta, että se pitäisi ansaita se liputus, mä oon aivan samaa mieltä. Ja jättä mua tökki, kun jossain vaiheessa tässä parin vuoden aikana, niin Pridea aikaa, niin joka ikinen hampurilaislafka, autokorjaamo, kaikki oli yhtäkkiä sateenkaari väreillä, se oli pelkkää markkinointia. Että kaikki tunnistaa valkopesun, kaikki tunnistaa viherpesun, mutta siis tämmöinen sateenkaaripesu, että mä pistin silloin, tämä vastauksena Jussi sun kysymykseen, että mä pistin silloin semmoisia äkäisiä viestejä kaikkiin niihin yhtiöihin, että asiakkaana haluaisin nytten kuulla, että miten te niitä sateenkaarioikeuksia edistätte, kun sitä lippua kerran markkinoinnissa ja myynnissä käytätte. Ja tosi harva vastasi yhtään mitään, ja mä käytin nimenomaan tätä yhdenvertaisuus suunnitelmaa, joka pitää olla, ja kaikkia tämmöisiä. Sitten jos sieltä joku vastasi, niin sitten mä annoin heti Setan linkki, että hei, täältä voi kutsua teidän porukalle, teidän työntekijöille saamaan koulutusta, miten tunnistaa näitä asioita, miten kohdata näitä ihmisiä, miten niin kuin teidän työyhteisössä löytää näitä asioita esille. Että kyllä semmoinen yleinen kansalaisaktiivisuus ja se, että niin kuin vaatii. Et esimerkiksi kaupallisissa asioissa me ollaan asiakkaita. Ne on siellä, siis meitä kuunnellaan siinä kohtaa. Ylipäänsä se vaatiminen ja se, ettei osta niitä asioita. Ja sitten näissä niin kuin kuntavaaleissa, niin tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen checklist, että kun mä mietin, että meillä on esimerkiksi niin kuin suvaus, eli sukupuolten vaikutusten arviointi, eli meillä on olemassa kehikko, jonka läpi me voidaan ajaa joku laki, joku organisaatio, ja sitten me nähdään, että mitä ongelmia sieltä löytyy sukupuolten tasa-arvon suhteen. Kun mä olin Pohjoismaiden neuvostossa, jossa suurin funktio on poistaa rajaesteitä Pohjoismaiden kohdalta, niin siellä me aina hoettiin itsellemme jokaisen lakiesityksen kohdalla, että lisääkö tämä vai vähentääkö tämä rajaesteitä. Niin samanlainen mekanismi pitäisi olla olemassa, semmoinen mankeli, minkä läpi voi laittaa päätökseni, että se kysyy ne olennaiset kysymykset, jotta se paljastaa sen, että edesauttaako se yhdenvertaisuutta vai viekö se sitä takapakkia. Ja sitten mä haluan kyllä sanoa sen, että se, minkä Minna nosti esiin siitä vaalikonekysymyksessä, missä
sukupuolivähemmistö, seksuaalisukupuolivähemmistö, siis tasa-arvoista avioliittolaista, se esitettiin mielipidekysymyksenä. Oletko sitä mieltä, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöllä pitäisi olla samat oikeudet? Se esitettiin mielipiteenä. Ja se ei ole mikään niin kuin pieni, hölmösti niin kuin tehty kysymys, jolla nyt yritettiin vähän teidän arvomaailmaa peilaa, vaan se on kannanotto. Se on siis jotain niin järkyttävää. Mun mielestä se on siis todella vakava asia, että iso media tekee niin. Että eikö sitä ymmärrystä ole sen vertaa, että pitäisikö sinne tilata se seta kouluttamaan heitä, että ymmärtäisi. Voisitte sitten kuvitella, että vaalikoneessa olisi kysymys, että pitäisikö sinun mielestäsi jokaisella lapsella olla oikeus turvalliseen lapsuuteen ja lämpimään ruokaan päivänä? Jengihän pitäisi sitä aivan älyttömänä, koska me pidetään sitä itsestään selvää, että totta kai se kuuluu heille. Niin ei tämmöisiä asioita voi yhtäkkiä kääntää mielipidekysymyksiksi, koska silloin avataan just sitä ovea sille toisenlaiselle ajatukselle. Mun mielestä se oli niin kuin paljon pahempi asia kuin mitä sen ehkä moni koki. Mutta joo, mä oon samaa mieltä. Pitäisi olla checklist, mikä kunnan pitää käydä läpi, saako liputtaa sateenkaarilippuun. Pitäisi löytää semmoinen tavallaan niin kuin, joku semmoinen niin kuin prujutieteisille tuleville valtuutetuille, joista monet ovat ensikertalaisia, uusia, mukaan tulleita. Kun sehän kehittyy siinä vuosien varrella, se niin kuin kyky haistaa sieltä niin juttuja, kyky katsoa, niin kuin, että mitäs toi sitten tuolla vaikuttaa. Että olisi semmoinen niin kuin sapluuna, minkä kautta pääsisi alkuun. Että voi vaikka tätä niin kuin, vähän semmoinen, kun sä katsot, että meneekö autokatsastus läpi, että jarrut toimiiko, jaha ei. Tiedät sä, aha, ruostetta pohjassa, okei, tuohon merkki. Siis semmoinen, niin kuin, millä kukin pääsee, vaikka ei ole asiaa vihkiytynyt, niin pääsee eteenpäin. Joo, ja sitten semmoinen, ehkä se, mitä kaikki voivat tehdä, riippumatta haluavatko mitenkään olla aktivisteja tai aktivoitua missään, niin on puuttua syrjintään. Niin, ja se, mitä kaikkien pitää tehdä, on vaikka siellä työpaikallansa kommentoida niin homovitseihin tai sukupuolivähemmistöihin kohdistuviin vitseihin, että tämä ei ole ok. Joskus ei ole voimavaroja, me kaikki voimavarat vaihtelee päivittäin, ei aina ole voimavaroja niin kuin lähteä suuresti tappelemaan asioista ja barrikaadeille, mutta että sano ainakin, että musta ei ole kauhean hyvä juttu, musta ei ole kauhean hyvä vitsi. Tai jättää edes nauramatta, jos ei niin kuin mitään muuta jaksa siinä päivänä siinä hetkessä. Pitäisi pystyä ja puuttumaan niihin näkemiinsä siinä, niin kuin, siinä aivan lähimmässä niin kuin, yhteisössänsä, mikä saattaa olla se perhe tai työpaikka. Mutta sitten samalla tämän sanoessani ymmärrän tietysti, että joskus se voi olla myös varsinkin lapsille ja nuorille, se saattaa olla turvallisuuskysymys. Niin omassa turvallisuudesta me tiedetään, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön ja vähemmistöön kuuluvien lasten ja nuorten kokemus väkivallasta on korkea. Niin se voi joskus myös olla niin kuin, turvallisuuskysymys. Ja tämä taas sitten, me tullaan, tämä ei vasta enää tähän kysymykseen, mutta sanonpa nyt, kun tuli mieleen, että meidän lastensuojelun ammattilaisille pitäisi saada paljon paljon enemmän koulutusta, miten tunnistaa nämä lapset ja miten auttaa näitä lapsia, koska ne luvut on aivan järkyttävät. Ja en vastannut ehkä yhtään tähän kysymykseen. Kyllä siinä oli ihan hyviä vastauksia ja hyviä käytännönläheisiä esimerkkejä myös hyvin niin kuin sellaisella arkisella tasolla kaikille mahdollisia. Onko sulla Alia tähän vielä jotain? Joo, Jatkan näitä Silvia ja Minna esittämiä ajatuksia tässä että niin, koska niin on totta se, että niin äänestäminen on erittäin merkittävä ratkaisu. Ja siinä just se, kuka se oli? Se oli toi Robin Hanel, joka sanoi sille, että niin, äänestä sitä, joka lupaa hyviä asioita. Ja jos se pettää lupauksensa, niin äänestä jotakuta toista, joka lupaa hyviä asioita. Mutta älä äänestä sitä, joka on pettänyt ne hyvät odotukset ja hyvät lupaukset. Niin tällä tavalla pikkuhiljaa demokratia korjaa itseään, koska päättäjiksi tulee enemmän ja enemmän heitä, jotka myös toteuttavat käytännössä niitä hyviä lupauksiaan, että kyllä se on merkittävä tie, mutta se on myös aika hidas tie. Ja ootas, minulla oli, ja nyt en kirjoittanut ylös tätä että mikä minulla oli jatkoajatus Minnan. No minä palaan siihen myöhemmin.
Joo, se varmaan tulee vielä mieleen. Toki meillä on 5 minuuttia keskusteluaikaa vielä jäljellä. Kommentoin vain nopeasti pari juttua, mitä tuolla sanottiin. Mäntsälästä ja Kokkolasta oli sellaiset terveiset, että vaikka he olivat samaa mieltä sateenkaariliputuksen ansaitsemisesta, niin he kokivat, että tämä on myös tavallaan kamppailu siellä, ja se, että on saatu tehtyä aloite ja voitettua tämä aloite, että liputetaan, niin on myös itsessään symbolinen voitto. Ja täytyy häpeäkseni on myönnettävä, että kun mä luin ne kommentit, niin mä olin silleen, että onhan se totta kai se on myös näin, tai että se on vähän sama asia kuin kukkulan valtaamisen jälkeen sinne lyö sateenkaarilipun sinne kukkulalle liehumaan, niin tämä voi olla myös tämmöinen voiton merkki. Onpas mulla nyt paljon tämmöisiä taistelukielikuvia, mä oon pahoillani kaikille tästä. Mutta joo, hyvä. Nyt Alia ehkä tuli pointti taas mieleen. Joo, tuli mieleen kyllä. Eli siis tämä, minkä Minna nosti esiin, tämän vaikenemisen kulttuurin, niin sehän on yksi suomalainen maantapa, että katsotaan hiljaa vierestä sitä, kuinka jotkut öyhöttävät. Ja vaikka ei oltaisikaan samaa mieltä siitä asiasta, niin sillä, että ollaan hiljaa, annetaan heille tilaa ja samalla sitten kavennetaan heidän tilaa, joka sitten on öyhöttämisen kohteena. Että tämän vaikenemisen kulttuurin muuttaminen, niin se on hyvin olennaista. Ja just se, että niin puututaan sanoin, teoin, kaikkiin tämmöisiin. Ja yritetään olla rohkeita. Annetaan tilaa myös. Ja yritetään tehdä tästä parempi paikka. Oma esimerkki on hyvin merkittävä, että vaikka ei uskaltaisikaan ryhtyä itse taistelijaksi, niin voi tukea heitä, jotka taistelevat hyvien asioiden puolesta. Olla mukana, koska joukoissa on voimaa, ja sillä, että riittävän moni tulisi mukaan, niin sillä myös saataisiin tämä ihme aikaiseksi, että niin translain läpimenoa seuraisi 10 000, 20 000, 50 000 ihmistä ympäri Suomea toreilla, ja avaisivat skumppapullot sen jälkeen, että yritetään saada ihmisiä mukaan, yritetään innostaa heitä hiljaisia, että hei, älkää olko hiljaa, koska tuo hiljaisuus sallii sitä, näitä huonoja lieveilmiöitä, vaan tulkaa edes mukaan. Ei teidän tarvitse olla etulinjassa, mutta voitte olla mukana ja juhlimassa ja avaamassa skumppaa siinä vaiheessa, kun onnistutaan. Kyllä. Joo, se on just näin, tavallaan mitä enemmän ihmisiä on mukana, sitä pienempi osa riittää yhdelle ihmiselle, että vähemmän vastuuta myös kaikilla sitten siinä vaiheessa, kun kaikki on mukana. Silvia. Mikki. Ai, täällä pitää pitää mikit päällä, tämä on semmoinen paneeli. Okei. Eikö siis tosta just mitä, et ei tarvitse olla eturintamassa. Ei sun tarvitse olla se niinku pioneeri ja marttyyri ja niinku ensimmäisenä kiivetä sinne barrikaadille. Sen pystyy tekemään tosi pienellä sen mukanaolon. Mutta se mitä mä aina yritän muistuttaa ihmisiä, kun multa on ihan hyväntahtoisesti kysynyt. Esimerkiksi oman puolueeni tyypit jossain pohjoisessa, ihan toisenlaisessa elämän kontekstissa kuin missä mä elän. Että mulla on sanottu, että sä oot kyllä ihan mukava, mutta kun sä puhut vaan homoista ja kasvissyönnistä, että ei se oikein niinku koske täällä. Ja sitten mä oon yrittänyt selittää ihmisille, että se kun mä puhun homoista, mä puhun ihmisoikeuksista ja mä puhun sun ihmisoikeuksista. Koska ei ole semmoista tilannetta, että jonkun ihmisoikeuksia poljettaisiin ilman, että sun ihmisoikeuksia poljettaisiin. Koska ihmisoikeudet on yksi iso kokonaisuus, missä siinä on kaikkien meidän, kaikki ihmisoikeudet kiinni. Ja jos poljetaan yhden ryhmän ihmisoikeuksia, poljetaan ihmisoikeuksia, eli poljetaan sinun ihmisoikeuksiasi. Ja sen takia se on jokaisen asia, että me puhutaan niistä ihmisoikeuksista tämän kysymyksen kautta. Myös sen takia, että se on meille henkilökohtaista, myös sen takia, että vähemmistöjä pitää puolustaa. Sivistyksen merkki on myös se, miten pidetään heikoimmista huolta. Ja vähemmistön oikeudet ei koskaan parane ennen kuin enemmistö tukee niitä. Vähemmistö ei koskaan voi tehdä niitä yksin. Ja se olisi mahtava muistaa, että
no mun ensimmäinen homo mielenostus on ollut, kun mä olin 16 Meksikon suurlähetystön eessä, mulla on ollut kyltti, vai et muka tunne yhtään homoa. Ja silloin mä yritin sanoa sitä, että kun meitä ei näkynyt, missä ihmiset ajattelivat, että tämä ei koske mua. Ei tämä koske mua, en mä tunne ketään semmoista, kun et sä voi tietää. Sä et voi tietää sen ystävän, naapurin, ystävän, lapsen, siskon, veljen ajatuksia ja tunteita. Ja kun kaikki ei vielä uskalla olla omat itse. Se ihmisten pitää saada tehdä se omassa tahdissansa. Niin muista se, että ne ihmisoikeudet on yhteiset, ne on myös sun ihmisoikeudet. Olen puhunut. Kiitos Silvia, se oli aika tyhjentävä puheenvuoro, mutta mä annan Minnalle vielä illan viimeisen puheenvuoron tähän. Ole hyvä. Kiitos, jos se nyt tulee hirveät paineet illan viimeiseen, mutta tartun vielä siihen sateenkaarilippuun, että vaikka sanon, että se pitää ansaita, niin se on silti symboliikkana äärimmäisen tärkeä. Ja toivoisin, että kunnissa näkisi aina liehuan rinnakkain sateenkaarilipun ja translipun. Tänään esimerkiksi huomasin, että itse en omista kuin sateenkaarilipun, ja kyllä hävettiin pitää heti tilata myös translippu. Mutta se, että, ja mä myös tiedän, että kun tulee Tampereelta, niin täällä on helpompi hengittää ja on helpompi niin kuin olla isossa kaupungissa kuin esimerkiksi pienissä kaupungeissa, ja mä ymmärrän tosi tosi hyvin sen, että se käydään se vääntö siellä, että joudutaan käymään vääntö siellä valtuustossa. Esimerkiksi meillä ole Helsingissä tai Tampereella käyty mitään vääntöä valtuustossa, vaan niitä on tullut sinne ja sillä hyvä. Että ei sitä vääntöä ole siellä valtuustosalissa käyty, vaan se on vaan tehty, koska meillä järjestetään kummassakin isoja Pride-tapahtumia, kun Helsingin Pride tietysti niin kuin valtava tapahtuma. Mutta vaikka ajattelee, että se pitää ansaita, niin ymmärrän todellakin kyllä, siis se on. Ja siihen kohdistetaan myös hirveästi vihaa siihen sateenkaarilippuun tuhoamalla niitä ja varastelemalla niillä. Että niitä, että onhan se myös niin kuin ärsyttävää ja symboliikkaa myös niin kuin tavallaan sinne niin sanotusti vastapuolelle ihmisille, jotka eivät halua edistää yhdenvertaisuutta, vaan haluavat tuhota asioita. Ja se jotenkin, niin kuin, vaikka ajatellaan, että kuntavaaleissa ei mukamassa olisi ihmisoikeuskysymyksiä, niin kaikissa vaaleissa, kaikkialla yhteiskunnassa on ihmisoikeuskysymyksiä koko ajan. Ja siksi on ihan todella tärkeää, että valitsee sellaisen puolueen, joka haluaa rakentaa ja edistää niitä yhdenvertaisuutta ja ihmisoikeuksia, eikä valita sitä puoluetta, joka haluaa tuhota ja aiheuttaa sortoa ja kaaosta siellä. Niin, tämmöinen pieni loppupuhe Vasemmistoliitolle, äänestäkää meitä. Kiitos paljon, Minna. Ja olinkin juuri summaamassa tästä, kun keskustelua lopetamme, niin kaikki voi että ottaa mukaan sen, että käykää allekirjoittamassa tämä Oikeus olla -kansalaisaloite nyt ensimmäisenä. Vaalit ovat tulossa ja äänestäkää vain ihmisoikeusehdokkaita, eli siis sellaisia ehdokkaita, jotka ovat valtaväestön lisäksi myös homojen, biseksuaalien, lesbojen, transihmisten ja muiden puolella, koska niin kuin Alia sanoi, niin kannattaa äänestää vain sellaisia, jotka edes lupaavat jotain, ja sitten voi korjata käytöstään myöhemmin, jos paljastuu, että nämä eivät sitä lupauksiaan pidä. Ja kun valtuustot on valittu, niin laittakaa ne valtuutetut koville sen suhteen, että onko ne perillä kuntiensa tasa-arvosuunnitelmista ja siitä, että miten nämä asiat on hoidettu. Kiitos paljon keskustelijoille ja erityisen kiitos paljon yleisölle. Täällä on ollut tosi aktiivista porukkaa. Mahtavaa viikkoa kaikille teille. Morjens. Kiitti. Heido.